sinne Espanjaan. Joo, marraskuussa Espanjaan. Se näytetään joku, tämmöinen euroa. No niin, joo, no niin, hyvä. Onko sä lähdössä Espanjaan? Mä kyllä kysyä. Sitten mä en pääse heidän jos mä miettän samaa sen, että mä oon niinku rajatuomari, niin yeah. Pitää keskittyä siihen. Yeah. Pystyn kun mä katsoin niinku tuolla kertaa. Mut sit välillä on niinku... Tauko. Kun on tauko, silloin pystyy ja sitten se, jos pelaa paljon sulkapalloa tietää, että milloin se voi tulla rajalla. Niin. Jos mä nostan nää sitten pitää katsoa rajaa, koska ne voi iskeä. Jos voi nostaa niin korkean vastustajasta niin korkean, sitten ei ehkä tarvitse koko ajan katsoa. Niin. Jos se tulee niin hitaasti. Joo. Sitten joskus on tosi vaikea nähdä, että tulee niin nopeasti. Onko siellä? Ei voi siellä, mutta ei ole joka kenttä. Okay. Se on tärkeä siksi keskittyä, koska jos vaan kentällä, jos ei ole challenge, sitten mun päätös se voi vaikka ratkaista. No, joo. Joo. Tuossa samalla. Okay. Mehän rikkoo nuo jänteet. Joo, mäkin vähän väsynyt, vaikka en oo pelannut. Jos pitää olla vaan, kyllä väsyttää. Joo, ja se on raskasta olla hallilla, vaikka ei pelaisi. Niin paljon meteliä. Joo, kaikki. Luotan, että pääsee kotiin, kun syödään. Okei. Tääkö muukin ostaa? Meidän pitää vaan siirtää noihin matot. Tänään. Justi. Koska huomenna aamulla voi olla tekemässä varaista. Okei. Tässä kun nyt sitten
Nyt kun tehdään toi pihapide.
Aivan viimeinen ottelu taistelun leikäli C-sarjaa. Elina Lattina, Sonja Petälä, vasta Johanna Loikinen, Paikkila, kentälle 3. Thank you.